Kuten edellisessä osassa sanoin, niin antikristuksen pääasia, jota hän käyttää menetessään eteenpäin ja etsiessään valtaa ja petkuttaessaan ihmisiä, niin tuo pääasia todellakin, joka aiheuttaa sen, jolla hän tekee sen, on valhe. Mitä suurin ja mitä mahtavin valhe, sitä paremmin menee ihmisissä läpi. Ja mitä lähemmällä se on totuutta, sitä helpommin ihminen sen nielee, koska ihminen ei lähde tarkistamaan, mitä todella niiden takana on. Mennäänpähän nyt sitten yhteen valheeseen, jolla antikristus on pyrkinyt kaikella tavalla osoittamaan ihmisille, että kristityt ovat oikealla tiellä olevia. Nimittäin juuri yksi asia, jota nyt on paljon tuotu esille, on kristittyjen vainoaminen. Mutta mikä on se todellinen syy, miksi heitä vainotaan? Antikristus sanoo, että kyseessä on uskonnollinen syy. Heitä vainotaan Kristuksen takia. Näin ei kuitenkaan ole asianlaita, sillä historia ja tapaukset puhuvat aivan jostain muusta. Kristityn nimissä satoja vuosia orjutettiin, ryöstettiin, raiskattiin, surmattiin, kidutettiin, hävitettiin ja tuhottiin kansoja ja kansakuntia kautta koko maailman. Noiden satojen ja satojen valloitusten ja tuhosotien aikana ja sen saama vihan aikana katkeruus ja todellakin tuo viha kasvoi kristittyjä kohtaan. Ja sen takia on syytä todellakin miettiä, hetkonen, miksi heitä vainotaan. Ja kuitenkin tuo antikristus sanoi, että se tapahtuu uskon takia. Mutta näin ei ole asianlaita, sillä hyvin harvoin kristittyjä on vainottu heidän uskonsa takia, eikä myöskään Jeesuan takia, vaan tuohon järjettömään väkivaltaan, jota kristillisyyden nimessä ja mukaan Jumalan tahtona levitettiin kautta maailman. Siihen on vedottu, että vain uskon takia, mutta ei. Syy on tuo järjetön väkivalta, jota siis tosiaankin harjoittiin kaikkien uskosta osattomien keskuudessa niin, että kristillisyys tunnetaan vain murhaajina ja rikollisina, joita vastaan heillä elää hirveä viha ja sammumaton katkeruus ja koston halu. Kyseessä ei siis ole marttyyrius, vaan koston uhrit. Vastustaja yrittää kaikilla tavalla verota marttyyriuteen, mutta totuus on toinen. Itsekin olisin langennut tuohon valheeseen, ellen olisi joutunut mahtavan ilmestyksen ja näkysarjan näkijäksi, jossa minua vietiin läpi vuosisatojen ja eri kansojen ja kansakuntien ja heidän kohtalonsa. Se mitä näin on tässä kerrottuna lyhyesti, sillä se mitä näin ei ole mahdollista kuvata sanoin, ilman että sisipäni repiäisi tuskasta. Siksi tuo näkysarja oli tarpeellinen, jotta tiedettäisiin mikä on totuus. Olin nimittäin hyvin huolissani omasta kohtalostani, kun en reagoinut oikeastaan mitenkään erikoisella tavalla tietoihin, jotka tulivat noista hyökkäyksistä kristittyjä kohtaan. Luulin todellakin tulleeni kylmäksi ja kaikonneeni rakkaudesta, ja ryhdyin huutamaan isän puoleen öisin ja aamuisin, ja monesti päivälläkin, kun näkkiä havaitsin joutuvani sisälle tapahtumasarjaan, joka alkoi kaukaisuudesta ja tuli aina tähän päivään asti. Näin ja kuulin ja lopulta ymmärsin ja tiesin, mitenkä pettävä tuo vastustaja todellakin on ja kuinka hän on jo alusta alkaen istuttanut kansoihin vihan kristillisyyttä sekä siis kristittyjä vastaan. Ja nyt käyttää sitä hyväkseen selittämällä, että kyseessä on mukaan vainot ja ihmiset kuolevat marttyyreina. Kuitenkaan näin ei ole, kuten olen nyt sinulle kertonut. Ja jos olet hiemankaan lukenut historiaa, niin tiedät sanani totuudeksi. Tiedät, kuinka
kristillisyyden nimessä on teurastettu kansojen jälkeen. Maijat joutuvat kärsimään siitä, Intia joutui kärsimään siitä, Japani joutunut kärsimään siitä, Kiina joutunut kärsimään siitä, Afrikan maat ovat joutuneet kärsimään siitä. Ei ole olemassa oikeastaan minkäänlaista paikkaa, jossa ei kristittyjen nimi perään syljetä, ja ei suinkaan heidän uskonsa takia, vaan heidän verisen historiansa takia ja sen kauheuden takia, mitä he ovat kylväneet kaikkialle. Ja kaiken sen he ovat tehneet Jeesuksen nimessä. Väittäen, että he tekevät sitä Jumalan tahdosta. Jumala on lähettänyt heidät tällä tavalla teurastamaan ja tappamaan ihmisiä niin paljon kuin vaan ehdiään. Ja luuletteko, että sellaiseen Jumalaan haluaa kukaan uskoa? Tuskinpa vaan, että niin joku uskoisi. Sillä ei kukaan voi uskoa sellaiseen Jumalaan, joka jotain talossa tekee. Ja kaiken sen takana on tuo nimi Jesu, eli Jeesus. Mikä on sitten seuraamus, jos pidetään kiinni nimestä Jeesus? Ja ruvetaan siitä pysymään kiinni, eikä sitä luovuta, vaan heitetään Jeshua kaivoon ja otetaan Jeesus hänen tilalleen. Tuossa edellä on hyvin selvästi ja totuudenmukaisesti osoitettu, että nimi Jesu, eli Jeesus, eli Jeesu, on demonin nimi, eikä vain tavallisen demonin, vaan ruhtinas demonin. Ja mikä kauhistuttavinta, niin tuo demoni on antikristus, jonka kantajaksi ja ruumiinustopiksi Paavi on itsensä julistanut ja koko julistuksensa myös todeksi vahvistanut. Ja vahvistavatkin tänä päivänä kardinaalit kautta aikojen sekä koko katolisen kirkon papisto kautta aikojen. Jopa kaikista korkeimmatkin koulutetut ovat valmiita vahvistamaan sen, että Paavi on antikristuksen ruumiillistuma. Myös tuo Paavi on nimennyt ja julistanut itsensä yli kaiken, mitä jumalaksi tai jumalatomaksi kutsutaan. Sekä hän on muuttanut ajat ja lait. Hän on toiminut ja toimii valheen kaikilla viettelyksellä ja vääryydellä ja kantaa omalla tunnollaan yli 50 miljoonan syyttävän kuolevaa ja kirjoituksia, raiskauksia, haureuden harjoitusta ja sen siunaamista ja hyväksymistä sekä ryöstöjä ja vainoja. Kaikkien tuohon hän on syyllistynyt ja kaiken tuon hän väittää, taikka sanoo tuon Jesu aikaan saaneen hänessä ja hänen lihassaan ja henkensä kautta. Tuon Jesun, jonka hän väittää olevansa pyhissä kirjoituksessa oleva Yeshua HaMashiach. Ja siksi hän on kautta aikojen väittänyt ja opettanut, että tuo Jesu on hän, joka on, hänessä on inkarnaatio. Ja hän olisi tuo pyhissä kirjoissa mainittu Yeshua, ei ikinä eikä koskaan. Sillä Paavin väittämän mukaan Jeesus ei siis voi olla ollenkaan, jos pidetään kiinni sitä, mitä Paavi on sanonut. Sillä kaikki nuo veriteot ja kaikki ne, johon tuo Jeesu on Paavin kautta kaikki katoliset ja kristityt ja muutkin saaneet mukaansa, ei missään nimessä voi olla Yeshua HaMashiach. Nyt siis on kysymys siitä, että uskotko tuohon Paavin väittämään valheeseen, vai uskotko kirjoitettuun Jumalan sanaan Yeshua HaMashiachan, joka sanoo, minun sanani on totuus. Kumpaa siis kummarrat ja kumman nimen lausut itsellesi pelastajaksi ja lunastajaksi. Jos julistat Jeesuksen Jumalaksesi, niin silloin palvelet antikristusta ja kummarrat häntä ja olet ottanut hänet vastaan, niin pedon luvun kuin luvun nimen ja kuin sen merkinkin. Sillä kirjoitukset paljastavat meille tosiaankin pedon luvusta hyvin valtavaa. Ja sanotaan kaikkein hassunta tosiaankin on, että se, että katoliseen kirkkoon voi liittyä vain kasteen ja tuon merkin ottamisen kautta, paljastaa tosiaankin sen, että tosiaan silloin siitä ilmestyy nimi. Merkillistä kyllä, siitä ilmestyy nimi. Nun res mem tau.
Siis ottakaa huomioon, jos katsomme, että miksi Raamattu sanoi joska katolinen kirkko on kääntänyt muodoksi merkki. Todellisuudessa on risti. Sillä se sana tarkoittaa ristiä. Se on ristin nimi, tau. Ja tosiaankin, kun lähdetään ajattelemaan siltä puolelta, niin nunres tarkoittaa suomeksi käärmeen pää. Tai paikka, jonka päänä on käärme. Siis antikristus. Ja taas tuo mem tau tarkoittaa sitä, että sen tunnuskuvana on vesi ja risti. Siis kaste ja kasteen yhdessä otettu ristinmerkki. Täydellisesti sopiva ja kaikkiin hassulta tämä sana nun res mem tau omaa niin hebrean kielellä kuin kreikan kielessä luvun 666. Se on sen nimen luku. Ja näin ollen siis käärme, joka istuu katolisen kirkon päänä, tuossa paavissa sisällä, ja se on tämä peto, ja tosiaankin se, että siihen voidaan liittyä vain veden ja ristinmerkin kautta, on täydellisesti kuva siitä, että se oppi kantaa kokonaisuudessaan sisällä nimellä 666. Ja sitä tulisi jo jokaisen kauhistua. Sillä se luku on todellakin paljastanut myöskin, että tuo paavin sisällä oleva henki on antikristus. Koska se, joka ottaa sen vastaan, hän ottaa vastaan opin, joka sotii kaikella tavalla Jumalaa vastaan. Ja se, joka ottaa sen merkin, niin silloin Raamattu sanoo selvästi, että sen merkin ottaja joutuu Jumalan vihan alle. Kenen luulet silloin voivasi sinut pelastaa? Sillä Jesua ei sinua pelasta, koska olet kieltänyt hänet ja vaihtanut hänet Jesu-demonin, eli antikristukseen, eli saatanaan itseensä. Jesua Hamasia ei pelasta sinua, koska olet käynyt häntä pilkkaamaan tieten tahtojen ja vaihtanut hänet iljetykseen. Mieti siis, kenelle olet uskollinen ja kuuliainen. Sillekö, mitä kirjoittu on, vai sille valheelle ja illitykselle, joka paavin nimessä sinut on harhaan johtanut ja kauaksi pelastuksesta ja sovituksesta harhauttanut. Huomaa, että tämä ei perustu eikä pohjaudu yhdenkään ihmisen tai ihmisviisauteen tai maailman henkivaltojen sanaan tai opetukseen, vaan puhtaasti siihen, mitä alkujaan on kirjoitettu ja mikä valtaistujan suusta on lähetetty meille varoitukseksi ja opetukseksi, jotta me pelastuisimme, emmekä kadotetuksi tulisi. Tuossa Jeesun nimessä ei ole pelastusta, ei sovitusta, ei anteeksiantamusta, ei ylösnousemusta, ei laisinkaan elämää, ei totuutta, ei kirkkautta, ei pyhyyttä, ei puhtautta, ei varmuuskautta, eikä toivoa, ei luottamusta, eikä sisään pääsyä taivaalliseen valtakuntaan. Vaan siinä on vain saastaisuus ja tottelemattomuus, haureus, irstaus, laittomuus, tuomio, kadotus, kuolema ja niin edelleen. Ja kuka ikinä antaa itsensä tuon ilityksen alle ja antautuu tietäen sitä palvelemaan, se vetää päällensä kaikkivaltian vihan, sillä näin on kirjoitettu. Sillä jo tällä hetkellä, jos sinä olet ottanut vastaan Jeesus-nimen, sinä et ole vielä pedonmerkkiä ottanut vastaan, koska sinä et tiennyt sitä silloin, ainakin näin toivon. Sinä et tiennyt sitä silloin, että ottaisit vastaan kasteen ja tuon ristinmerkin itseesi, sinä olet joutunut pedon valtaan. Tai jos sinut on vain kasteellakin liitetty, jonka päällä lausutaan tuo Jeesus-nimi, niin sinä olet ottanut pedonmerkin. Tai jos sinä olet ottanut sen vastaan niin, että on lausuttu Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimi, niin sinä olet ottanut vastaan pedonmerkin. Mutta tietämättäsi ja tietämättä tehty
Siitä kaikkivaltias ei koskaan syytä ketään. Sillä nyt kun sinä tiedät mikä on totuus, nyt sinun edessäsi on valinta. Vastuu on sinun ja kannat sitä kaikkivaltian edessä. Et voi sitä paeta, vaan jos antaudut tuon saatanaisen iljetyksen valtaan, niin olet tästä lähtien itse päättänyt kohtalosi. Eikä kukaan voi silloin sinua auttaa. Sillä se ei ole ihmisen säätävyys, että ihminen voisi sen murtaa ja mitätöidä, että tuo Jesu-demoni voi sitä muuksi muuttaa, sillä se ei pysty siihen. Sillä sekin itse on tuomion alainen. Sinä tiedät, että Jesua on se nimi, mikä kirjoitettu on, ja että tuo nimi on pyhä, eikä sitä tule kääntää eikä vääntää miksikään muuksi. Sillä Jesua tarkoittaa vapahtaja, eikä mikään muu nimi voi vapautusta tuoda, sillä ei kukaan voi omalla uskollaan ja intämisellään saada totuutta muuttumaan, sillä Jumalan sana on totuus, ja se on muuttumaton. Niinpä kun sanotaan, älä mitään lisää hänen sanansa, älä mitään siitä ota pois, äläkä muuta sitä, älä piirtoakaan, älä eksy, sillä Jumala ei salli itseään pilkattavan. Ja vielä on kirjoitettu, jonka itsekin olet lukuisia kertoja suullasi lausunut, ja joka kuuluu näin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Näin lauseessasi omalla suullasi tunnustain ja julistain, että hänen nimensä on sinulle pyhä, ja että tulet itse kaikessa sen myös pyhänä pitämään. Eli et muuta sitä toiseksi, et väännä sitä toiseksi, etkä laita sen tilalle taikka sijaan toista nimeä, vaan pidät kaikesta kiinni siitä nimestä, siihen mitään lisäämättä, siitä mitään pois ottamatta, taikka siitä mitenkään edes piirtoa vertaa muuttamatta. Mieti siis mitä teet, sillä nyt on edessäsi ratkaisu. Sillä et voi siirtää tuonnemmaksi sitä, sillä hetkesi on tullut, ja itse päätät, kumman nimen otat herraksesi. Sillä sinä sen valitset, ja sinua ei kukaan eikä mikään pakoita suuntaan taikka toiseen. Ei ole niin kuin aikoinaan, että ellet ottanut, niin pää putos. Ken olisi hän, joka itsessään luulee, taikka itselleen uskottelee, että hän voisi välttää Jumalan vihan, uskottelemalla itselleen ja vakuuttamalla itselleen, että kun hän vaan tiukasti väittää, että Jumala hyväksyy sen, että hän vääntää ja muuttaa Jumalan nimen aivan muuksi kuin mitä se on ilmoitettu. Silloin voisi kuka tahansa alkaa millä nimellä tahansa kutsumaan kaikkivaltiasta Isää. Ja silloin ei mikään olisi epäjumala. Siksi poikaakaan ei voi nimittää Jumalaksi, koska on vain yksi totinen Jumala, eikä toista ole. Tämän poikakin täydellä varmuudella tunnustaa, ja koko Israelin kansa lausuu vieläpä yhteen ääneen. Kuule Israel, Herra sinun Jumalasi on yksi. Siksi käskyjen ehdoton ykkönen on, minä olen Herra sinun Jumalasi, älä pidä muita jumalia minun rinnallani. Tämän sanoman on vahvistanut totuudeksi itse kaikkivaltias Jesua, joka paransi minut lukuisista sairauksista, sokeritaudista, kaatumataudista, kalkkeutumistaudista, verenpainetaudista, kondromalasiasta, hyperlipidemiasta, sepelvaltimotaudista, allergioista, nivelrikoista ynnä muusta. Kaikista näistä minä paranin niin täydellisesti, että lääkäritkin lakkautivat kaikki lääkkeet minun kohdallani. Minä olen niistä vapaa. Ja kun minä yritin edes, että miten käy, jos minä edes yritän ottaa jotain lääkettä, tulos oli se, että jakkas minä olin ehtinyt sen nielemään, niin ne tulivat ulos suun kautta ja vauhdilla, ja vatsa oli ripulla sen jälkeen. Eli keho itsekin puhdisti itseään, koska minä en enää tarvitse niitä. Ja niin todistaa myös kaikki laboratoriokokeet ja kaikki kokeet. Minussa ei ole enää mitään sairautta. Minä olen täysin terve. Se tapahtui kaikki samalla kertaa, kun
tuolloin 30. päivä 11. TV7 isännän pöydässä, jolloin minä sain kyvyn kävellä. Isä nosti minut seisomaan silloin ja siitä lähti minä olen kävellyt. Eikä ole ollut mitään haittaa sen jälkeen. Ja nyt todettiin ja huomattiin, että minä olen myös täydellisesti tullut terveeksi. Hän paransi minut kokonaan, jotta kaikki tietäisivät, että tämä sanoma, jonka minä kerron teille, on totuus. Se on tullut suoraan ylhäältä ja hän itse vahvisti tämän. Todellakin, että hän katsoi, että koska se on totuus, tämä sana, niin hän antaa minulle siitä merkin. Niin kuin Raamattu sanoo, Jumalan sana ei pala tyhjää. Ja sanaa seuraa aina sitä seuraavat merkit, tunnusteot. Silloin kun sana on Jumalalta, niin se sana tuo esiin myös tunnusteot. Kun se ei ole Jumalalta, on turha odottaa mitään tunnustekoja. Ja tässä on todella vahvat tunnustelut. Siellä hän paransi minut todella monesta sairaudesta. Ja olin suurimmassa osa elämästä sängyn omana ja pyörätuolin omana. Mutta nyt en ole enää ja pysty syömään mitä tahansa, mikä on ravinnoksi tarkoittua. Eikä se tuota minulle vahinkoa. Ja olen pystynyt olemaan ilman lääkkeitä. Ja kuvitelkaa, sokeritautia ilman lääkkeitä. Mitähän tulisi, kun minä olen tässä syönyt sokerimunkkeja, juonut sokerilimpsaa ja syönyt suklaata ja kaikkea. Eikä minkäänlaisia oireita ole ilmestynytkään. Olen myös syönyt kaikkea sitä, millä mä olen ehdottoman allerginen ollut. Ei mitään oireita. Kaikki on kadonneet. Tässä on koko valtava kirjoitusten ilmoitus Isästä, Pojasta ja Pyhyyden Hengestä sekä Jeshuan ruumiista ja morsiammesta. Sillä tosiaankin se morsian on Israel. Ja sen Israelin sisällä tämä uusi Jerusalem, se on se todellinen morsian. Ja tämä morsian ei suinkaan ole seurakunta, niin kuin monet opettajat väittävät. Sillä Raamattu sanoo selvästi, se on uusi Jerusalem. Se on Jeshuan morsian. Se kuuluu Yljälle. Eikä siinä ole osaa oikeastaan seurakuntalaista, kun mitäs Raamattu tarvitsee 144 000. Eli juuri nämä juutalaisten kansasta valittu, 12 000 jokaisesta Juudan sukukunnasta valittut. He muodostavat tämän morsiammen. He ovat se morsian. Me, niin kuin kirjoitukset todistavat, olemme morsiusjoukko. Ja ihme kyllä, me olemme tuon uuden kaupungin, Kristuksen morsian kirkkaus. Sillä se vanhurskaus, jonka hän on meihin antanut, on sen kyseisen kaupungin kunnia ja kirkkaus. Mutta todella se itse sen morsian ovat nuo israeliset 144 000, jotka myös lihan puolesta ovat israelilaisia. He ovat siinä joukossa, mutta me, jotka olemme uskon kautta Jeshua Hamasiassa tulleet israelilaisiksi, kun olemme ottaneet hänet vastaan, niin me olemme morsiusjoukko ja olemme yhtä samaa Israelia, sillä Israel muodostuu vain ja ainoastaan niistä, jotka ovat uudesti syntyneet Jeshuassa hengen vaikutuksesta sen mukaan, kuin kirjoitettu on. Eli mukana on myös Jeshua Hamashia, Logos. Me olemme heissä valmistetut ja heidän kauttaan me olemme hänessä, kaikkivaltiassa Isässä. Niin kuin kirjoitettu on, että kun poikaan alle on kaikki alistettu, niin poika alistaa itsensä Isän alle. Ja me olemme pojassa ja me tulemme silloin alistetuksi Isän alle ja yhdeksi Isän kanssa. Ja niin me olemme hänessä. Ja niin me olemme kaikki yhtä valtavaa Jumalan olemusta hänessä, hänen sisällään ja elämme hänessä ja olemme hänessä. Ymmärrätte nyt, miksi en voi kirjoituksista poiketa en yhtään mitenkään, vaan minun täytyy pysyä niissä. Siksi minä en voi pysyä edes parhaalla tahdollakin, jos haluaisin, kolminaisuusopissa. Enkä oppia siitä, että kristityt mukaan olisivat morsian ja seurakunta. On siis sinun valintasi, seuraatko Jeshua vai kristittyjä? Oletko Israelin Jeshuassa vai saatanan enkeli kristittyjen keskuudessa
vailla pelastusta. Siksi luottamukseni kaikissa esiintyy kannassani siihen, mitä sanon, uskon ja mihin luotan. Vastaukseni on silloin, kirjoitettu on. Ja näin todellakin on kirjoitettu. Ja seuraavassa lähdemme tutustumaan sitten Immanueliin. Miksi pojan nimi on todellakin Immanuel ja mitä se tarkoittaa. Olkoon Jumalan sana teidän johdattajanne. Älköön kukaan ihminen tai ihmisten mieli, vaan yksinomaan Jeshua Hamashia, Jeshuan poika, Jumalan sana. Antikristuksen tuleminen. Siirrymme nyt tässä aiheessa sellaiseen asiakokonaisuuteen, joka tulee varmasti montakin hämmästyttämään. Sillä moni puhuu ja moni julistaa, että antikristus on vasta tulossa jossain hamaassa tulevaisuudessa tai ehkä jo huomenna oven takana. Mutta kuitenkin kirjoitukset paljastavat meille, että antikristus on jo tullut. Antikristus on meidän keskellämme ja pitää suurta valtaa. Ja sehän siinä onkin, kun ihmiset eivät ole huomanneet sitä, koska he ovat unohtaneet sen, mikä on mennyttä, mikä on kauan sitten jo tapahtunutta. Sillä antikristuksen suunnitelma oli erittäin ovela ja erittäin kiero. Ja kun se nousi, ihmiset ottivat sen vastaan ja alkoivat kuvartamaan sitä ja ottivat vastaan pedonmerkin ja seurasivat tuota nimeä ja sen nimen lukua, tietämättä ollenkaan sitä, että he seuraavat antikristusta, luulen seuraavansa Kristusta. Lähdemme nyt katsomaan oikein, mitä todellakin on tapahtunut. Käydään oikein tuosta historian kirjan kautta ihan, käydään tapahtumia läpi, jotta nähdään se, mitä todella on tapahtunut ja mitä ei olisi saanut tapahtua. Ja kuitenkin se tapahtui ja kuinka se on vallassa yhä tänäkin päivänä. Olen otsikoinut tämän aiheen nimeksi Jeshuan vai Jeesuksen nimessä. Kun tutkimme rinnakkain kaikkia sitä, mitä kussakin nimessä on saatu aikaan ja mitä sen kautta on tullut todistetuksi, niin ei ole syytä unohtaa, vaan todellakin painaa muistiinsa ja muistaa ne lukuisat väärät opit ja oppirakennelmat, kirkot, seurakunnat, lahkot ja lohkot ja kaikki riitaisuudet ja toisten tuomitsemiset ja pilkkaamiset ja rakkaudettomuus, viha, kateus, riidat, eripuraisuus, valheet ynnä muut kirjoitettuun sanaan kohdistuneet väärinkäytökset ja väännökset ja muut rikkomukset ja sovitustyön pilkkaaminen ja kiertäminen ja niin edelleen. Sekä lukuiset sodat, ryöstöt, raiskaukset ja kaikki muu tällainen ilkityö. Ja sen kaiken takana on ollut tuo nimi Jesu. Ja juuri tuossa Jesu eli Jeesus nimessä se kaikki on tehty, kuten historia sen todistaa. Kun tarkkaa noita suuntauksia ja niiden kautta niin kutsutusti uskoon tulleita, niin saa huomata erään merkillisen asian. Nimittäin he tulevat täyteen vihaa kaikkia leimäisiä kohtaan ja tulevat täyteen itsekkyyttä ja rakkaudettomuutta. Jopa ihmiset, joita on pidetty hyvinkin lämpöisinä, ovat muuttuneet kylmiksi ja itseriittoisiksi ihmisiksi, jotka katsovat nenänsä pitkin muita ja ovat valmiita arvostelemaan ja tuomitsemaan muita ihmisiä. Myös heillä ei ole rakkautta totuuteen, vaan he ovat mielistyneet sanansaattajinsa, saarnaajinsa ja heidän opetuksiinsa hinnalla millä hyvänsä. Heille Jumalan sana on vaihtunut ihmisen sanaksi ja totuus ihmisen valheeksi. He eivät halua olla yksin kenenkään kanssa, ellei tämä alistu täydellisesti heidän tahtonsa ja mielensä alaisuuteen. Myös he eivät kykene näkemään ykseyttä ja yhteyttä missään muualla kuin heidän seurakunnassaan tai kuppikunnassaan tai kirkossaan. Ja totuuden julistusta he eivät siellä missään muualla
kuin heidän saarnainsa kautta tulevassa julistuksessa, ja sen vain he lukevat totuudeksi. He eivät kykene näkemään omaa tilansa ja omaa eksymystään, koska heidän saarnaansa ei puhu siitä laisinkaan. He nielevät kaiken valheen totuutena, ja kaiken totuuden he kietävät valheena. Voidaanko siis tällaista vaellusta kutsua vaellukseksi Jumalan sanassa, eli pojassa? Ei missään nimessä. On aika nähdä totuus ja asettua totuuden puolelle kaikkia vääryyttä vastaan. Pyydän teitä, kuunnelkaa todellakin tarkkaan, sillä tämä ei ole missään kiivaudessa ja sellaisesta puhuttu, vaan tämä perustuu puhtaasti siihen, mitä kirjoitettu on. Kun on kirjoitettu, ettei samasta puusta voi tulla makeaa ja karvasta, niin miksi sitten ihmiset kuitenkin hyväksyvät puukseen sellaisen, joka synnyttää karvasta, ja odottavat siitä myös makeaa? Miksi he asettavat ihmeet ja voimalliset teot ohitse totuuden ja rakkauden? Miksi he luulevat voivansa muuttaa ja pakottaa Jumala heidän tahtonsa ja oppiinsa vain vääntämällä valheeksi totuutta? Lukuisat ovat ne, jotka janoavat hengen pyhyyttä ja ihmettelevät, miksi he eivät ole sitä saaneet. Monet ovat ne, jotka ovat jääneet rikkomuksiinsa ja tuntevat yhä itsensä syyllisinä, eivätkä ole päässeet vapauteen ja taistelevat lailla ja lain teolla lihansa vastaan ja muuttavat siten uskonsa tiedoksi ja pettävät itseään ja toisiaan. Tuo kysymys on todella tärkeä monessakin mielessä. Kaikkivaltias itse kieltää mitään lisäämästä sanaan, mitään siitä ottamasta pois, taikka sitä mitenkään muuttamatta, taikka väättämättä edes piirronkaan vertaan. Kyllä sitä ei todellakaan saa muuttaa, koska se on pyhä. Mitä tulee tuohon nimeen? Niin jos olisi kysymys nimestä siinä merkityksessä kuin mitä länsimaissa nimellä on merkitys, niin tuskin silloin isä puuttuisi tuohon nimen väännökseen noin jyrkästi kuin mitä hän on nyt puuttunut. Hebrealaisuuden mukaan nimi tarkoittaa aina sitä, mitä ihminen on. Eli nimi on myös ihmisen olemuksen mukaan. Ja niin on myös paikkojenkin kohdalla, sillä se on kirjaimellisesti kirjaimeen sidottu. Ja varsinkin pojan kohdalla, sillä kun enkeli sanoo, sinun on annettava hänelle nimen Jeshua, joka tarkoittaa vapahtaja. Ja enkeli jatkaa vielä, sillä hän on vapahtava kansansa. Niinpä tuo nimi oikein sinetöi juuri siksi, mikä se on. Sillä vain se nimi, joka tarkoittaa vapahtajaa, se on oikea. Siksi sitä ei voi vääntää muuksi, koska tuo nimi vapahtaja on kreikaksi soter. Jos tuo nimi haluttaisiin tarkasti kääntää suomeksi, niin silloin tulisi käyttää suomennettuna nimeä vapahtaja, eikä mitään väännöstä, joka ei tarkoita vapahtajaa, eli Jeshua, eli soteria. Käännös ei ole koskaan totuus, eli väännös ei ole koskaan totuus. Ja Jumalan sana on totuus. Siksi se ei voi olla väännös eikä käännös mistään. Siksi voidaan täydellä varmuudella Herran edessä seisten sanoa, että Jeesus-nimen käyttö on pilkkaamista ja tottelemattomuutta häntä kohtaan ja hänen nimensä pyhyyden kieltämistä. Kyseessä on nimittäin Isän nimi. Johannes 17 sanotaan näin. Ja siellä jakeessa 11 ja 12. Sen voi jokainen käydä tarkistamasta siellä. Kirjoitettu myös on nimi, jolla hänet tunnetaan, siis poika, on Jumalan sana, logos. Tuo nimi on yli kaikkien nimien, sillä tuon nimen alle on alistettu kaikki nimet, vallat, voimat, herraudet, kuninkuudet, niin näkyväiset kuin näkymättömätkin. Tuossa nimessä saapui pyhyyden henki, ja tuossa nimessä on kaikki vapaus, sovitus, anteeksiantamus, iankaikkinen elämä, ylösnousemus, pyhitys, kirkkaus. Ja tuo nimi on Jumalan sana, logos. Ja tuolle Jumalan sanalle annettiin nimeksi Jeshua. Ei siis mikään muu. Ei siis mikään muunnos edes sanasta Jeshua, vaan logos, Jumalan sana.
Näin on kirjoitettu, eikä mitään muuta. Ja tässä meidän on pysyminen, sillä tämä on totuus, koska tämä on Jumalan sana, eikä Jumala kykene valehtelemaan. Niinpä emmekä saa ottaa vastaan totuutena mitään muuta, emmekä tunnustaa Herraksi ketään muuta kuin Jeshuan nimen. Sillä muuta pelastusta ei ole annettu, eikä muuta nimeä, jossa meidän tulisi pelastua, kuin se, mikä annettu on, Jumalan sana, logos. Siksi vain pyhyyden hengessä voidaan sanoa, Jumalan sana olkoon Herra. Sillä ilman Jumalan sanaa ja sanan herrautta ei meillä ole pelastusta. Ja vain sanan logos on pojan nimi. Siksi on meidän kaikessa alistuttava tuon herrauden alle. Sanoi kuka muu mitä tahansa. Sillä Jumalan sana ja sanan herraus on se, jonka julistajat ovat profeetat ja apostolit, ja jonka kulmakivenä on itse poika, joka on Jumalan sana. Jos joku, vaikka enkeli taivaasta tulisi ja opettaisi muuta, niin se olkoon kirottu, kuten onkin ne, jotka ovat synnyttäneet ja julistaneet maailmalle tuota hirveää pilkkaa, jota he kutsuvat kristillisyydeksi, ja jossa he palvovat kolminaisuutta. Ja Jeesuan nimen he kieltävät ja hänen jumalantuutensa sekä ovat laittaneet sanalle Jumalan aseman ja todistaneet, että hän olisi Jumalan kanssa yhtä. Sillä tavalla, että hänkin on erillinen Jumala tai sama Jumala, jota Isä on, mutta näin ei ole missään kirjoitettu. Sillä sitä sanaa, jossa sanottaisiin, että poika on Jumala, ei löydy kirjoituksessa. Kuten nyt tuossa edellä olen esille tuonut, niin kyse ei ole ihan kenenkään tahansa nimestä, vaan itse kaikkivaltiaan nimestä, joka on pyhä. On ehdottoman väärin yrittää tehdä Isän nimestä pojan nimeä. Sillä poika itse sanoo niin selvästi, että hän ei tullut omassa nimessään, joka on logos, vaan hän tuli Isän nimessä, jonka on Jesua, Isä, antanut hänelle, ja joka tarkoittaa siis vapahtaja. Sillä Isä on vapahtaja, poika on vapahduksen täyttäjä ja tekijä, sillä näin on kirjoitettu. On merkistä, kun lukutaito tai lukemisen ymmärryksen taito on kokonaan hävinnyt. Onhan se niin selvästi kirjoitettu, kenenkä nimi on Jesua ja kenenkä nimi on Logos. Mikä ihmeen asia saa ihmiset kääntymään ja luopumaan siitä, mitä on kirjoitettu, ja seuraamaan ymmärrystaidottomien opetuksia, jotka on vastoin kirjoituksia, kaikki se opetus, mitä he lähettävät. Kun kerran poika itse sanoo, minun sanani eivät ole minun, vaan hänen, joka on minut lähettänyt. Minä voin sanoa vain sen, minkä kuulen minun isäni sanovan. Poika puhuu kaikissa isän sanoja, eli sen, minkä hän kuulee isän sanovan, sen hän sanoo. Esimerkiksi kun isä sanoo, minä olen, niin silloin pojan kuullaan sanovan, minä olen. Siirrymme asiasta seuraavaan, joka tulee myöskin tuottamaan ongelmia, kun ihminen rupeaa käymään taistelua tuon väärän nimen kanssa. Ja saa itselleen vakuumuksen tosiaankin siitä, että Jeesus tai Jesu-nimi on väärä. Eli voiko ihminen tulla uskoon Jeesuksen nimessä tai sen nimen kautta? Onko se tosiaankin mahdollista? Vuodesta 312 alkaen ja suurimmalla varmuudella vuodesta 325 alkaen uskoon tuleminen opetettiin tapahtavaksi vain Jesu-nimen kautta. Näinhän todellakin luultiin, sillä vaikka katolinen kirkko ottikin käyttöönsä tuon Jesu-nimen, niin silti uskoon tuloa ja uskon ratkaisua ei tehty tuohon nimeen, eikä tuossa nimessä. Tuon Jesu-nimen käyttö uskon ratkaisuun liitettynä tapahtui vasta niin myöhään kuin jälkeen vuoden 1750. Nimittäin ennen tuota vuotta uskonratkaisu tehtiin ja uskonratkaisuun liitettiin aina kolminaisuusoppi ja sen tunnustamiseen kirkon edessä, eli siis kasteessa, ja ristin merkin vastaanottamista
kasteen yhteydessä. Tuo kaste otettiin muodossa Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Nimittäin kaikki kirkollinen ja kristinuskollinen toiminta tehtiin ja toteutettiin Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Vasta kun alkoi liikehditä sen oppimuodon julkaimiseksi, että tuo kaste olisi otettava Jeesuksen tai Herran Jeesuksen nimeen, toi esille tuon Jeesus-nimen yleisemmän käytön kaikissa kirkollisissa ja niin kutsutaan pyhissä toimituksissa. Ja se vakiutui vasta helluntai-seurakuntien toimesta, vaikka sitä käytettiinkin joissain muissa heränneissä suuntauksissa, kuten niitä kutsuttiin. Vieläpä niin lähiaikoina kuin vuonna 1950-1960 ei Jeesus-nimeä käytetty kuin mainintana siitä, että hän olisi tuo kirjoituksessa mainittu Messias. Suomessakin tuo laajempi Jeesus-nimen käyttö alkoi vasta vuoden 1965 jälkeen ja todella voimakkaana vasta vuoden 1970 jälkeen. Jeesus-nimi ei siis ole ollut olemassa niin voimakkaana ja vaikuttavana nimenä ja yleisesti käytössä kuin vasta vuoden 1970 jälkeen. Niin merkillistä kuin kuulostaakin, mutta näin historia todistaa. On hyvin merkillistä, kuinka vastustaja voi sumentaa ihmisen muistia ja antaa sille väärää kuvaa, kuten tuo nimenkäytön kohdalla. Joudun nimittäin tästä ei ole kauankaan aikaan tekemisiä erään ihmisen kanssa, joka tunsi vaikeutta sillä kohdin, että hänellä, niin kuin monella muullakin, oli käsitys, että tuo Jesu-nimen eri käyttömuotoinen oli ollut käytössä seurakunnissa ja kirkkokunnissa kautta vuosisatojen. Mutta näin ei siis olekaan asian laita, kuten on edellä esille tuotu. Olin itsekin luullut sitä ja ollut siinä harhaopissa ennen kuin ryhdyin todellakin tutkimaan tuon nimen käyttöhistoriaa. Kaiken merkillisintä tuon nimen esille poimimisessa oli se, että se tapahtui samoihin aikoihin kuin Israelin valtio itsenäistyi, sillä silloin kaikissa näkee, että silloin se ponnahti todella esille nimi Jeshua. Oli hyvin selvästi nähtävissä tuolloin katolisen kirkon voimakas hyökkäys juutalaisia ja heidän uskoaan kohtaan lähtemään julistamaan Jesua tuoksi kirjoitusten esityväksi Jeshuaksi. Eli katolinen kirkko tarkoitti tuon hyökkäyksen olevan suora isku juutalaisuutta vastaan. Ja siksi alkoi voimakas käännytyö juutalaisten keskuudessa ja heidän houkutteleminen pois tuosta Jeshua-nimestä ja ottamaan vastaan tuo Jeesus-nimin, joka siis nyt nostettiin ja alettiin nostamaan kunniaansa ja arvoonsa katolisen kirkon puolelta katsoen. Voidaan siis sanoa täydellä varmuudella, että tuo Iljityksen nimi on pilkkanimi, jolla pilkataan kaikki valtiasta ja olla hyväksymättä hänelle sitä oikeaa ja ainutta nimeä, joka hän itse omaksi nimekseen on ilmoittanut. Tuo Jeesus-nimi ei ole koskaan ollut kenenkään pelastukseksi, vapautukseksi eikä sovitukseksi, mutta nimi Jeshua on ollut ja nimi Jeshua HaMashiach on se nimi, jossa se vain voidaan saada. Nuo nimet Jesu, Jeesus, Jeesu ja Jeesus ovat väännöksiä ja vääryyksiä, sillä yksikään noista iljetyksistä ei ole, vaikka ne käännettäisiin mille kielelle tahansa, vapahtaja, pelastaja, lunastaja. Sillä ne eivät todellakaan ole sitä. Nimi ei tarkoita mitään sellaista. Siksi niistä mikään ei voi olla Isän kaikkivaltiaan nimi, sillä Isän nimi on vapahtaja, eikä yhtäkään muotoa niistä ole annettu pojalle nimeksi. Sillä niin kuin kirjoitettu on, sinun tulee antaa hänelle nimi Jeshua, sillä hän on vapahtava kansansa. Israelin historia ei tunne ketään Jesun nimistä vapahtajana ollutta henkilöä. Myöskään ketään sen nimistä ei tiedetä ristiinnaulituksi, eikä ketään sen nimistä tiedetä syntien eli rikkomuksen sovittajaksi, eikä ketään sen nimistä tiedä ylösnouseeksi ja astuneeksi Isän tykö taivaaseen. Se, että katolinen kirkko on jo noin 300 vuotta jälkeenpäin poistanut kirjoituksista nimen Jeshua ja laittanut tuon nimen tilalle nimen Jeesu, eli Jeesus,
ei tee tuota nimeä kirjoituksiin kuulmaksi. Onhan kirjoitettu, älä mitään poista hänen sanastaan, älä siihen mitään lisää, äläkä sitä muuta piirunkaan vertaa. Jos katolinen kirkko olisi laittanut siihen sanatarkan kreikan kielestä otetun vastikkeen, eli nimen soter, niin asiassa ei olisi mitään väärää, sillä soter tarkoittaa vapahtaja, pelastaja, lunastaja. Mutta heille ei tuo käynyt, koska silloin he olisivat joutuneet luopumaan kolminaisuusopista. Ja siitä he eivät voineet luopua, koska Rooman keisari oli tuon opin hyväksynyt, sillä se sopi tuon auringon palvontaa muotoon, jolle tuo keisari oli kuuliainen. Katolinen kirkko oli tekstejä vääntäessään oikeastaan tehnyt totuudelle suuren palveluksen nykyaikaa ajatellen. Sillä katolinen kirkko julisti tuon Jesun Jumalaksi, jota taas poika Jeshua HaMashiach ei ollut eikä ole. Yksikään kohta kirjoituksessa ei tue eikä opeta pojan kohdalla sitä, että hän olisi Jumala. Edes poika itse sanoo selvästi, isä on minua suurempi. Sanonpa hän vielä isästä, sinä olet ainut totinen Jumala. Laki sanoo selvästi, minä olen Herra sinun Jumalasi, älä pidä muita jumalia minun rinnalleni. Kirjoitukset todistavat, että kun kaikki oli alistettu pojan alle, niin poikakin alistaa itsensä isän alle. Näin ollen katolinen kirkko julistaessaan tuon Jeesuksen jumalallisesta muotoa, he julistavat, että kyseessä on joku muu kuin itse poika, jonka isä antoi meille uhriksi ja sovitukseksi. Isän nimen häpääminen ja pojan pilkkaaminen ei riittänyt katoliselle, sillä heillä oli pakko tehdä vielä kolmas kauhistus ja kauheus. Tuohon kolmanteen ja kaikista kamalimpaan asiaan syvennymme paremmin aiheessa, joka olen nimennyt nimellä Immanuel. Mutta sitä ennen tulee toinen aihe. Ja siinä yhteydessä sitten tulemme käsittelemään tarkemmin vielä tuota syntynyttä kristillisyyttä, sillä se on syytä tarkastaa. Ja silloin kun sitten otetaan yhteyttä tuon Immanuelin, niin siinä yhteydessä tulen ottamaan kokonaisuutena sen, miksi tuota Jesua ei voida mitenkään väittää isän pojaksi, vaan kyseessä on todellakin demoninen henkiruhtinas, josta kirjoitukset sanovat, että hän on antikristus, ja sen vahvistaa itse Paavikin. Toivottavasti ette kauhistu ja hirvenny sitä, että tämän nauhoituksen osan nimi on kristillisyys, hirveä iljetys. Kuten tuossa edellä olen tuonut esille, niin kristillisyydeksi kutsutaan oppivillitys, joka on eksytys, jolla ei ole mitään tekemistä Israelin kanssa eikä kirjoitusten kanssa, sillä se on Israelin vannoutunut vihollinen ja on ollut sitä alusta alkaen ja siitä pitänyt kiinni aina tähän päivään asti ja tästäkin päivästä eteenpäin. Kristillisyys katsoo alkunsa olevan ensimmäisestä kirkolliskokouksesta, eli Nikean kirkolliskokouksesta vuodesta 325, siis niin opillisesti, että se muuttui silloin kirkoksi. Tuossa kirkollisessa kokouksessa säädettiin niin kutsutut kristillisyyden perustat ja periaatteet, jotka perustuvat kolminaisuusoppiin, joka koski Jumalaa, ja kaksinaisuusoppiin, joka koski poikaa. He kiistivät opissaan juutalaisten oikeuden mihinkään, mikä edes hieman koski Raamattua ja Jumalaa. Vaan Jumala muka oli antanut heille kristityille ehdottoman suvereniteettisesti sanaan ja lupauksiin ja siunauksiin osuuden. Jotta tämä kristillisyys voitiin johdattaa Raamatun pohjalta, niin katolisten kääntein oli pakostakin muutettava kirjoituksia ja väännettävä ne tarkoittamaan muuta kuin mitä ne todellakin tarkoittivat. Siksi kaikki hebrealais- ja kreikkalaistulkinnat kiellettiin ja tilalle otettiin niin kutsuttu kirkkolatina, joka julistettiin Jumalan kieleksi, jota vain Jumala ymmärsi.
Tuo kristillisyys aatteena oli se pohja, jolle sitten katolinen kirkko organisaationsa perusti. Kristillisyyden ilmentyminen oli kirjoituksessa olevan ennustuksen täyttymys. Sillä ennustettu oli, että pojan ylösnousemuksen jälkeen tulee ryövärit, jotka riistävät Jumalan valtakunnan itselleen. Näinhän siis kristityt tekivät ja aloittivat hirveät vainot ja teurastuksen juutalaisia kohtaan sekä kaikkia toisin ajattelevia kohtaan. Heissä täyttyivät ja täyttyvät tänäkin päivänä kaikki pedosta eli elollisesta annetut ennustukset ja kuvaukset. Kaikkein hirveintä, jota tänä päivänä saadaan kuulla kristityiltä pastoreilta, on, kun heitä kysytään, mitä on suomeksi hebraankielinen sana Nasaret. Vastaus, jonka heitä saa, on kristitty. Siis mitä hirvein pilkka, mitä suusta voidaan päästää. Sillä tuon kautta he väittävät, että Jeshua nasaretilainen tarkoittaa Jeshua kristitty. Tämä nimitys nasaretilainen ei ollut ainoastaan Jeshuan kutsuma nimi, vaan myös kaikkien häntä seuraavien kutsuma nimi tuolla nimityksellä. Nasaretilainen lahko. Kutsuttiin kaikkia Kristuksessa olevia hänen seuraajiaan, jotka juutalaiset olivat hyväksyneet juutalaisten joukkoon kuuluvaksi ja myös heidän synagogiin kuuluvaksi lahkoksi. Siinä, missä farisealaisetkin ja saddukealaiset, kirjanoppineet ja muut kuuluvat tasavertaisina lahkoina. Vasta vuoden 60 jälkeen alkoi rakoilu tapahtumalla juutalaisten ja nasarettilaisten välillä. Jopa niin voimakkaana, että se vaikutti hajottavasti nasarettilaistenkin sisällä, sillä hekin alkoivat jakaantumaan 2 erilliseksi ryhmäksi, vaikka vielä tuolloin ei ollut jakautuminen ollut niin selvää kuin se oli sitten vuoden 70 jälkeen. Tuolloin nasarettilaiset jättivät juutalaiset ja muut taas alkoivat kutsua itseään kristuslaisiksi. Eli nämä kristityt, heistä olivat entisiä nasarettilaisia ja nasarettilaiset lahkoiset kuuluva. Niin nyt he siis nimittävät itsensä kristityiksi. Noin vajaan 200 vuoden ajan oli siis 2 ryhmää, joita kristityt kutsuvat nimillä pakanakristityt ja juutalaiskristityt. Efeson seurakunta oli ensimmäinen seurakunta, joka ryhtyi käyttämään yleisesti nimitystä kristityt, tarkoittaen kumpaakin ryhmää, eikä enää jakanut heitä juutalaisiin ja pakanoihin. Kun sitten alkoi muodostua katolinen oppisuunta, niin tuo nimi kristityt otettiin käyttöön koskemaan kaikkia, jotka tunnustivat katolista oppia, eli uusnikealaista oppia. Tämän nimityksen hyväksymisen takana oli erittäin kiero ajatus. Nimittäin, jotta oikea oppinen ei sekoittuisi tuomittuihin juutalaisiin, vaan juutalaistenkin, jotka ottivat vastaan tuon opin, niin heidän oli luovuttava juutalaisuudestaan ja otettava itselleen nimitys kristitty. Ja näin kieltää oma uskonsa ja oma kansalaisuutensa. Tuo kristitty oppi, eli kristityt, joutuivat huomaamaan, että he olivat menettäneet kaikki ne siunaukset ja lupaukset ja armolahjat, jotka heillä oli ollut ennen erkaantumistaan juutalaisista. Niinpä he lähtivät sille tielle, että he nousivat kateudessaan ja paljastumisen pelossa vihaan juutalaisia ja juutalaisuutta kohtaan. Ja niin alkoivat raat vainot ja juutalaisten hävittäminen. Tarkoituksena oli joko surmata tavalla tai toisella jokainen juutalainen tai pakottaa heidät ottamaan vastaan uusi nikelaiskatolinen oppi, eli kristillisyys. Koska kristityt tiesivät uskomattomien tietävän, kuinka valtaisia armolahjoja oikealla luottamuksella Jesuaan olevilla oli. Niin katolinen kirkko sisällään alkoi tuottamaan noituuden ja saatanan palvonnan kautta opittuja poppakoiloja ja noituuden syvimpiä kauhistuksia, joihin lukuisat papit vihkiytyivät. Ja niin syntyi kyseisen kirkon sisälle suunta, jotka kutsuvat itseään nikolaitoiksi. Ja heidän johtajakseen nousi niin kutsuttu musta paavi, joka oli kaikkein voimakkain noituuden ja salatieteen harjoittaja.
Näihin aikoihin alkoi nousta noita tunnettuja piispoja, jotka kykenivät kävelemään jopa tulen läpi ja seisomankin tulessa vahingoittumatta. Myös tuli paljon uusia ilmiöitä, joista varmaankin siihen aikaan tunnetun oli kyky levitoida. Näillä demonisilla merkeillä ja tunnusteolla haluttiin harhauttaa ihmisiä ja saada heidät kirkkoon saatanallisiin pauloihin. Siksi myös alkuperäiset kirjoitukset pyrittiin tuhoamaan, jotta ihmiset eivät saisi tietää, mikä on totuus. Sen tilalle tehti katolinen noin 50 kirkon käännöstä, joista sitten valittiin vuonna 325 2 parasta, ja ne julistettiin ainoaksi oikeiksi kirjoiksi ja Jumalan sanaksi. Näin siis syntyi koko tuo kristitty oppisuuntaus, ja se on levinnyt kautta koko maailman. Vielä tänäänkin kristityt suuntaukset toimivat yhä tällä tavalla, että he vaativat juutalaisia ottamaan vastaan kristinopin ja luopumaan juutalaisuudestaan, jos haluavat kuulla pelastutteen joukkoon. Vaikka juutalainen tunnustaisikin Jeesuan Messiaksi, niin heitä ei hyväksytä kristityiksi, vaan he saavat nimekseen messiaaniset juutalaiset. Tämä siksi, koska Messiaan itse eivät suostu tunnustamaan monien muiden oppien lisäksi kolminaisuusoppia. Sillä messiaaniset pelkäävät tuota oppia ja tietävät, että se ei ole sananmukainen, ja joka kuitenkin on kristittyjen pääoppi. Ja tuon opin mukaan jokainen, joka ei sitä tunnusta, joutuu kadotukseen. Kristillisyyden opin mukaan sen voi jokainen lukea heidän kirjoituksistaan. Eräs hyvin merkillinen asia on juuri tässä asiassa se, että paavi julistaa itsensä Jeesun inkarnaatioksi. Niin todella, hän julistaa itsensä, että hän on Jeesun inkarnaatio, eli lihallinen ruumis. Sillä paavi julisti kaikille, minä olen Jeesuksen, eli Jeesun ruumiillistuma, eli inkarnaatio, Kristuksen sijainen. Tuo tarkoittaa puhtaasti ja kiistasta sitä, että tuo demoni on paavin sisällä oleva henkivalta, jolla on nimi Jeesu. Hän ei koskaan ole julistanut olevansa Jeshua HaMashiach, ruumiillistuma, vaan Jeesun. Hän on siis koko ajan puhunut totta, mutta eksyttänyt tuon valheellisuuden kautta, sillä ei Jeesus ole Jeshua HaMashiach, vaikka niin paavi yrittää kaikella mahdollisella tavalla väittää. Mutta paavi ei lopeta tähän oman kierroutensa ja kaumeutensa paljastamista, sillä paavi haluaa myös paljastaa sen, että hän on antikristus, koska hän tiesi, että nyt hänellä on turvallista se tehdä. Ja varsinkin kun hän tekee sen vähitellen pikkuhiljaa, niin kukaan ei huomaisi sitä ollenkaan. Ja niin alkoi paavit muuttamaan asioita, ottamaan sääntöjä ja määräyksiä, jolla he nostivat itsensä arvoon arvaamattomaan. Nimittäin kyseessä on juuri se, että paavi, siis itse paavi on henkipersona. Se on tämä Jeesu. Ja hän ottaa vain haltuunsa milloin minkin ihmisen, joka valitaan uudeksi paaviuden kantajaksi, eli Jeesun kantajaksi. Ja kun tämä ihminen on valittu, siirtyy tämä Jeesun henki häneen ja rupeaa vallitsemaan häntä ja valmistaa omaa valtaan nousua ja yrittää vahvistaa sitä. No, kun tultiin vuoteen 593, niin silloin oli paavina tällainen kuin Gregorius Suuri. Hän esimerkiksi synnytti kiirastuli-opin. Ja samoin hän uudisti lait ja ajat, niin kuin ennustettu oli antikristuksen tekemän. Tuli gregoriaaninen ajanlasku ja kalenteri. Siis todellakin ensimmäinen merkki, selvä, täydellinen merkki siitä, että kyseessä on antikristus. Mutta ihmiset sulkivat korvansa ja silmänsä, eivätkä halunneet kuulla siitä mitään. Myös paavi Gregorius I Suuri määräsi kirkkolatinan rukous- ja kirkkokieleksi. Vuonna 600 tapahtui tämän. Samoin riivain ulosajamisesta oli käytetty tuota kirkkolatinaa. Tällekin opille on pakanallinen tausta, sillä poppamiehet ja druidit
palvoivat epäjumaliaan itse kehittämällään jumalallisella kielellä, jota vain heidän käsityksensä mukaan jumalat ymmärsivät. No, vuonna 610 pahamaineinen keisari Fokas, joka oli surmannut edeltäjänsä, antoi Rooman piispalle nimityksen Paappa, eli isä. Ja tämä kunnianimi kuuluu vain kaikkivaltialle itselleen. Mutta näin siis paapasta eli paavista tuli isä. Eli siis hän tarkoittaa, että hänestä tuli kaikkivaltias Jumala. Ja tämän arvonimen otti itselleen Bonifatius III ensimmäisen kerran. Ja niin hänestä tuli ensimmäinen virallinen paavi. Häntä kutsuttiin kirkon pääksi ja hän sai itselleen nimityksen Vicator, on Jeesun sijainen maan päällä, antaen näin omasta olemuksestaan voimakkaamman merkityksen kirkon sisällä. Tätä nimistä Vicator ei hyväksytty muissa kirkkokunnissa, kun ne aikanaan irtisanoutuivat katolisesta kirkosta. Mutta heidän johtajansa ottivat itselleen vastaan arvonimen, nimittäin arkkipiispa, joka tarkoittaa ylimmäinen paimen. Tuo nimitys on aivan sama kuin Vicator, sillä molemmat nimitykset viittaavat siihen, että niiden haltijat ovat syrjäyttäneet vapahtajan Messian ja asettuneet hänen paikalleen, eli ylimmäiseksi paimeneksi, niin kuin tuo nimi heidät paljastaakin ja itse sanovat olevansa sitä. Sillä todellakin ainut vapahtaja Messias on Jumalan sana Logos, sillä kenellekään muulla ei ole oikeutta tuohon nimeen. Mutta kuten nämä eronneet halusivat pysyä uskollisena kaikelle sille, mitä katolinen kirkko oli, niin halusivat viedä tämän antikristushengenkin mennessään ja ottivat siitä sitten tämän muodon, että he ovatkin poika, sillä hyvä. Vuonna 709 Rooman paavis julistettiin niin pyhäksi ja kunnioitettavaksi, että kaikkien oli suurittava katemuksen, palvonnan ja kunnioituksen osoituksi paavin jalkoja. Heidän oli kaikkien kumarruttava paavin edessä. Heidän oli kaikkien kumarruttava paavia. Ja niin antikristus näytti, kuka hän todella on. Paavin maallinen valta alkoi vuonna 751 ja vuonna 756 julistettiin kirkkovaltion syntyneeksi. Paavi Bonifatius VIII, joka toimi virassa vuosina 1294 ja 1303, julkisti itsensä yli kaikkien sen, mitä Jumalaksi tai jumaloitavaksi kutsutaan, ja julisti itsensä Jumalan kaltaiseksi, kuningasten kuninkaaksi ja kaikkien ihmisten pelastukseksi, ja että hänellä on valta tuomita kaikkia muita, kenellekään taas ei ole heitä valtaa tuomita, ei edes Jumalalla ole oikeutta kaiota heihin. Tässä paavi on pysynyt hyvin uskollisena, sillä koskaan yksikään paavi tuon jälkeen ei ole kiistänyt tuota valtaa, vaan jokainen tullessaan paaviksi julistaa itselleen tuon vallan kuuluvaksi. Eli hän huomauttaa sen, että hän todellakin jatkaa tuon antikristuksen roolia, että hän on antikristus. Ja näin myös hän vahvistaa sen, että Jeesus on antikristuksen henki. Ja hän sen ruumiillinen ilmentymä. Ja että tuo demoni on hänessä ja hän sen vallan alaisena. Valhe tuossa asiassa on se, että paavi väittää juuri tuon Jeesun olevan hänen, joka kirjoituksessa kerrotaan olevan Jesua. Mutta siis siten, että Jesua oli väärä nimi ja Jeesu on se oikea nimi. Näin katolinen kirkko. Tuo Jeesu-demoni on todellakin valheen täydellinen ruumiillisuus paavissa. Mutta ihme on, että tuo paavi luulee säästyvänsä Jeesun hyökkäykseltä, sillä hän ei usko siihen, kuin kirjoitettu on, että tuo Jeesu nousee ja tuhoaa paaviuden ja ottaa sen jälkeen itselleen todellisen muodon ja asettuu koko maailman hallitsijaksi, kuten kirjoitettu on. Huomatkaa, rakkaat kuulijat, että tieto siitä, kuka todella on meidän Messiamme ja vapahtajamme, tempaisee jokaisen, joka se ottaa vastaan, yhdellä iskulla vapaaksi tuosta demonista.
tuosta hirveästä ilityksestä, tuosta eksytystä. Ja niin Kristus, Jeshua Hamashia, saa meistä silloin tosiaankin vallan. Hän tulee meidän sydämeemme. Ja niin me tulemme osalliseksi niin arvosta kuin pelastuksesta, niin kirkkaudesta kuin kaikista, mitä siinä luvattu on. Sillä kaikki on hänessä ja varjellut hänessä. Jeesus on siis puhunut koko ajan totta, eli siis valheen kaikella voimalla. Sillä suurin valhe on puhua totta ja väittää totuus valheeksi. Näinhän Paavi on tehnyt koko ajan. Hän on puhunut totta sanoissa, että hän on Jeesun ruumiillistuma. Mutta sitten tulee se väkevä valhe ja eksytys, että Jeesus on Jeshua Hamashia. Ja sai tuon valheen kautta ihmiset kääntymään tuohon nimeen Jeesus. Erittäin merkillistä on tuon kääntymys maamme kohdalla, sillä täällä ei aluksi laisinkaan otettu tuota Jeesus-nimeä vastaan, vaan meidän heimot, jotka kastoittavat itsensä ristin Jeesuksen nimessä. Tämän osoittaa historia. Ja kun heidät sitten oli kastettu, niin he menivät metsään ja ottivat uudestaan itselleen kasteen. Ja sillä pesivät pois tuon nimen, tuon kasteen. Ja näin suomalaiset pysyvät varjeltuna tosiaankin tuota hirmulta. Ja sanotaan kaikkein ihmeellisintä on, että Suomen kansa on todella siitä asti ollut yliluonnollisesti varjeltu kansa. Sillä kaikkivaltias on ollut hänen apunaan, hänen tukenaan. Suomea ei ole koskaan isä jättänyt, sillä hän on ollut kaikkialla, kaikissa meidän kansamme. Ilotkaamme siis yhdessä Jeesussa, siellä ilo Jeesussa on meidän väkevyytemme. Jeesun ovelluus on juuri tässä, että se piiloutui ihmishahmoon, kuten tuossa luvussa sanotaan, se on myös vihan luku. Ihmisen hahmossa, eli Paavina, tuo ilitys ottaa vallan, ja sitten kun puhdas evankeliumi levittyy kaikkialle, niin tuo ilityksen ei enää sen jälkeen kannata olla piiloutuna paaviuden kaapuun, vaan se nousee ja tuhoaa Paavin ja koko katolisen kirkon ja kaikki sen kirkot kannattajat. Ja niin tuhoutuu suuri Babylon, kuten kirjoitettu on, maan porttojen ja kauhistusten äiti tyttäriensä kanssa. Kristillisyys lakkaa olemasta, ja tuo peto nousee ja pakottaa kaikki kumartamaan ja palvaan häntä, ja hänen kauttaan saatanaa itseään, sillä antikristus on saatanan palvelija. Ja näin kirjoitukset täyttyvät viimeistä piiritoa myöten. Seuraavassa aiheessa otankin sitten aiheeksi todellakin tuon Jeesus-nimen tarkkuuden ja siitä, että voiko sitä nimeä käyttää ja jos ei voi, miksi ei voi ja niin poispäin. Ja sen kaiken me katsomme juuri siitä, mitä kirjoitettu on. Ja seuraamme kaikessa tässä valossa tämän antikristuksen vaarallisuutta ja siitä, mitä meidän tulee tosiaankin tehdä ollessamme tekemisissä tuon saatanallisen olennon kanssa, joka on tosiaankin valeen kaikella voimalla ja väkevyydellä saapunut, ja joka nyt nostaa itsensä ylemmäksi ja ylemmäksi. Sillä kun totuus Jeshua nimestä on saapunut, se on haaste Jeesulle, sillä Jeesus vihaa sitä nimeä yli kaiken. Ja nyt, kun Jeshuan nimi on noussut kaikkumaan kaikkialla, sillä on kiire, koska se tietää, että vain Jeshuan nimessä voi Israel muodostua yhdeksi kansaksi. Vain Jeshuan nimessä jokainen tulee sovitetuksi, joka sen nimen ottaa vastaan. Vain Jeshuan nimessä on iankaikkinen elämä. Ja sen alakertalainen tietää. Ja hän pelkää sitä nimeä yli kaiken. Ja hän tulee nousemaan sitä nimeä vastaan. Ja voin sanoa jo suoraan, niin Suomessa kuin kaikkialla muullakin, marttyyrien määrä alkaa kasvaa. Sillä nyt alkaa niiden marttyyrien aika, jotka Kristuksen tähden, Jeshua Hamashian tähden, Jeshuan tähden, ovat valmiita kärsimään mitä tahansa ja kuolevaan milloin tahansa. He ovat valmiita antamaan oman elämänsä uhriksi, niin kuin Jeshua Hamashia antoi oman elämänsä uhriksi
meidän kaikkien tähden. Sen takia hän on meille niin rakas, että me olemme valmiita, tosiaankin valmiita, kuolevaan tuon nimen takia. Emmekä me kavahda vainoja, emme vihoja, emme mitään sellaista. Sillä kun meillä on Jeshua, meillä ei ole mitään syytä pelätä mitään. Sillä jos meidät surmataan, me pääsemme kotiin, mikä sen ihanampaa. Jos me joudumme kärsimään, me kärsimme sen takia, koska me olemme syntiä, me olemme lihallisia. Liha kärsii. Ei Kristus meissä, hän ei kärsi, vaan hän on meidän tukena ja vie meidät sitten kotiin, kun se aika tulee, kun se hetki koittaa. Sillä tulee se hetki kärsimystenkin keskellä, jolloin meidän sydämestä lähtee sanat. Isä, sinun käsisi minä annan henkeni. Jeshua, ota minun henkeni. Ja niin me nukumme pois tästä ajasta, siirtyen kirkkauden valtakuntaan, siirtyen sinne, jossa Jeshua meitä odottaa. Mutta ne, jotka jäävät tänne, heillä on aina vaikeampaa ja vaikeampaa, sillä taistelu Jeesus-nimen ja Jeshua-nimen kohdalla tulee olemaan ankaraa. Ja huomatkaa, Antikristukselle on annettu valta voittaa pyhät. Siis miettikää, mikä on edessä. Oletteko te valmis ottamaan vastaan marttyyriyden vai otatteko mieluummin vastaan kartuksen? Sillä se on teidän edessänne. Tai jos hyvin käy, pääsette tosiaankin Israelin muurien sisäpuolelle uutena kansana, joka tuntee nimen Israel, joka on uudesti syntynyt Jeshuassa, Jeshua Hamasian kautta pyhyyden hengen vaikutuksesta ja tullut tosiaankin Israeliksi. Siksi Israeliksi, jonka Jumala halusi ja haluaa muodostaa, että hän tekee kansan omalle nimelleen ja viedäkseen sen kansan sitten iankaikkiseen elämään paratiisiin.